No olen täällä taas. Joo. Eli tänään mä ajattelin niinku tehdä ihan tämmösen videon, että mä niinku näytän mun kasvot. Joo, niin sitten joo. Niin mä siis ajattelin tehdä tällaisen videon ja aloitetaan. Hetkinen, en ois kertonut mitä mä tehdään tässä. Eli joo. Minä tässä videolla ajattelin nyt... Niin, minä tein nyt sellaisen videon, että minä ostin... Yllätys. Mä kävin Thai-kaupassa. Siellä on kaikkia siis Thai-herkkuja, mutta ei ihan silleen paljon, mutta sitten siellä on. Sitten siellä on kaikkia ruokia ja semmoista. Niin sitten nyt mä ajattelin käydä siellä ja... Mä oon ihan vitsin kumoisesti. Mun pitää pitää hametta, kun niinku... Älkää ihmetellä, koska on musiikki, koska on niissä välikunnilla musiikki. Mutta joo, aloitetaan. Eli mä maistelen tästä videota 2, koska mä ostin 2 ja sitten yhden hoitamasta videota. Aloitetaan. Eli joo. Täällä pussissa on ne. Ja tässä on siis aika vähän hoitamalla eka. Hoitamassa, mutta mä ostin eurolaisen, koska mulla on jäänyt muuta euroa. Ihan se on. Mä ostin tämmösen huulirasvan. Tää on siis euron oli. No ehkä mä en nyt testaa tätä, koska mä en saa tää auki. Tällainen huulirasva, sen voi niinku laittaa tänne sisälle tai tänne juttuun. Tai voi mä ottaa tänne, mä saan tänne. Ottakaa. Oikeesti jes, nyt on lauantai. Ei puhu lauantai, perjantai. Joo, älkää ihmetellä mitään, koska mun isoveli kuuntelee ihan täysillä musiikkia. Joo, mitä pitää järkeä tuossa videossa. Ehkä vihdoin päästään tähän niinku videon aiheeseen. Mä yritän niinku... Mistä tää niinku avataan? Mä en saa tätä niinku millään tätä juttua täältä sisältä. Tiukassa. Jos mä niinku repittää tästä vai... Lopus ainakin mä sain sit... No niin, nyt tää tiukassa. Eli tää on niinku, sen pitää ekaksi laittaa tänne sisälle. Ja sitten tämä, missä tää on, niin sitten tänne sisälle. Joo, tää on jotain valkoista. Ilmeisesti. Tää on huulirasvaa. Haastakaa. Joo, et haasta mitään. Aika hyvä. Koska mulla on ollut kauan rohtuneet huulet, niin sitten mä en laitanut huulirasvani. Nyt mulla on. Ole ohjeistusvideo tässä. Noin. Hei. Nyt päästään niihin... Mä vähän pyyhin. Nyt päästään niihin herkkuihin. Yeah. Ja mä ostin 2 siis. Ja näitä mä söin viimeksi ykkösellä. Ne oli... euro 50. Ja ne on tällaisia banaani. Mä ostin ne viimeksi ykkösellä mun kaverilla, koska mun kaveri on tai vanha paras kaveri burmalainen. Niin sitten niillä mä maistoin on kerran ja sitten se kertoi mun kaupassa, niin sitten vähän lisää. Kaikki kattarapilla. Niin, ne ovat tämmösiä. Siis aivan sika hyviä. Jos sä oot niinku... Jos sä tykkäät niinku kiinalaisista ravintoloissa niitä valkoisia
sipsejä, niitä kiinalaissipsejä. Niin jos sä tykkäät niistä ihan hirveästi niin kuin minä, niin sitten jos niitä ei saa, niin kuin mä en ainakaan löytänyt, niin kannattaa ostaa näitä. Sillä nämä vaan maistuu samalta. Mutta sitten näissä vaan päällä tuo kakkarapuuttua. Mutta on ihan sika hyvää. Joo. Tällaisia hanani. Haisee vähän pahalta, mutta maistuu ihanalta. Sitten nämä seuraavat. Eli näitä mä oon maistanut, kun mä oon ollut mun isosiskon kanssa Taikaavassa. Muista koska, mutta silloin aika kauan. Sitten mä ostin sellaisia japanilaisia muffinsseja. Niin sitten mun isosisko osti näitä. Sitten mä sain maistaa siltä, niin sitten ne on ihan sikana. Mut mä en edes muista miltä nää maistuu. Mitä vitsi järkeä, koska mulla on näitä nyt, joten... Joo, tästä tulee nyt ihan turhaa hölinää tässä videossa. Mutta nää on siis jotain... Jotain, mitä voi laittaa kansjatskiin. Tämmösiä. Niinku tiedätkö kaupassa ne putkilot. Ja sitten siellä on tämän tyyppisiä, mutta ei ole tämmösiä ihan... Jami. Sitten nämä oli ihan sairaan hyviä. Nämä on tämmöisissä jutussa vissiin. En edes siitä julkaiseksi mitä videoissa. Tällaista tulee aika tukusaa juttuja. No, odottakaa. Nyt mä sain tän siis auki. Ja täällä niitä on. Oikein. Ihana. No se ihan suklaalle. Suklaa on ihanaa. Näitä niinku kahta erilaista. Toiset on vähän oransempia ja toiset vähän vaaleita. Sitten ne tätä vaaleita. Viistinä niin. Ja pakko vaan muikku. Nämä on ihan sika hyviä. Oikeesti. Vaikka sä nyt mennyt. Siis. Mä en nyt lataa tätä tietysti kannattaa videoa, koska mä tiedän, että on tabletilla ja sitten se tulee huonomman laatuiksi ja mä en muokkaa tätä yhtään. No niin. Kannattaa ostaa, jos sä tykkäät suklaasta. Ne on sika hyviä. Ja nämä kans. Nyt kannattaa käydä Taikaavassa, jos te tiedätte jonkun semmosen. Tuo, missä mä kävin, oli niinku... Okei. Niin se oli tuolla, kun niinku... Mä asun Seinäjoella, niin sitten siellä täällä on thai-ravintola ja oikeesti Seinäjoelle tulee sushi-ravintola. Koska me oltiin mun kaverin kanssa eilen cosplayaamassa, niin sitten me nähtiin niin sellainen ilmoitus, että tähän tulee sushi-ravintola. Joo, jatketaan kunnon aiheessa, niin sitten täällä on sellainen thai-ravintola Epstorin vieressä. Ja sitten kun sinne menee, niin sitten siinä on sellainen nuoli alas, portaat alas, missä lukee Thai-kauppa. Sitten sieltä me bongasin nää kaikki. Sitten vielä omaa tällaista. Joo, mutta... Heippa! Nähdään joskus.